Tervetuloa Pispalan kirjastoon ja moi. Mä oon Poutasen Tiina. Mä oon tamperelais-luopioislainen kuvataiteilija ja kirjailija. Ja nyt mä toin tänne kirjaston näyttelyyn sellaisen pienennetyn version teossarjastani, tai oikeastaan on myöskin näyttelystä. Anteeksi, olisiko teillä hetki aikaa? Se lähti oikeastaan siitä, että mä tein tuossa korona-aikana, tai edelleenkin on korona-aika, mutta siinä alussa sarjakuvaa Pälkäneen kunnalle, Corona Time-sarjakuvaa, sellaista viikoittain toistuvaa. Se oli tilaustyö ja siinä joutui tietenkin vähän niin kuin antaa periksi, että ei voi kaikkea tehdä mitä itse haluaa. Sitten mä ajattelin, että mä rupean lähestymään sarjakuvaa itse ja silleen mun on helpoin lähestyä sitä varovaisesti niin, että mä teen sen suuressa koossa. Toi anteeksi, olisiko teillä hetki aikaa keskustella pimeästä aineesta, on semmoinen mun ensi lähestymiseni sarjakuvaan. Siinä ehkä yhdistyy kiinnostuksen kohteita, tämä sarjakuva, hiili ja tiede. Mä halusin tähän näyttelyyn mukaan myös mun työparini, onnelliset ihmiset, taiteilijaparin toisen jäsenen Petri Pykäläisen teoksia pari, koska mun mielestä meidän työt sopii yhteen ja vaikka hän ei ole niin sanotusti ammattitaiteilija, niin se on vähän turha jaottelu, että kuka on mitäkin. Ja mun mielestä Petrin työt on hienoja. Tässä Petri Pykäläisen teos akryylikankaalle. Mä oon tosi sarjallinen tekijä. Mä oon tehnyt ehkä tällaisia polttopuille, kavereiden vajoista otetuille polttopuille maalattuja suojelijoita, ehkä sellaiset toista sataa kappaletta. Siinä on paljon hyvää polttopuuta mennyt hukkaan. Nämä on maalattu väripigmenteillä suoraan tähän polttopuulle, pikkusen liimaa pohjalle. Kestävyydestä ei tietoa, on ne nyt kestänyt vanhimmat viitisen vuotta, mutta ei niistä koskaan voi sanoa. Mä oon kaikin tavoin piirtäjä. Silloinkin kun teen kolmiulotteista, niin siellä on se piirros. Mä oon tehnyt sellaisia poutanukkeja, jotka on hyvin vähän aikaa säilyviä. Ja sitten nyt oon tehnyt näitä, kiitos Tunkuan, pleksikuutioita, jonne ryttään tällaisen piirroksen sisään. Ja se saa sitten vähän muotoa, joskus enemmän, joskus vähemmän. Ja nämä kuuluu, tämä yksilö tässä kuuluu sellaiseen sarjaan, jossa on sitten sellaisia teippinauhoja, joissa on tekstejä, lähinnä noita eläinfilosofisia tekstejä. Tässä on eri eläinlajeja, tämä laji on ihminen. Mä kun teen kahta taiteellista työtä, kun en muutakaan osaa, niin jaan aikani sitten myös niiden välille hyvin silleen mustasukkaisesti eli järjestäytyneesti. Eli nyt mulla on kirjoitusaika ja mä teen jonkinlaista ilmapiirillistä jatkoa tänä syksynä ilmestyneelle romaanilleni Pyörävaras, joka muuten löytyy myös Pispalan kirjastosta. Mä en kyllä tiedä, mitä siitä tulee tapahtumaan, mutta joka tapauksessa kirjoitan, kunnes saan selville, mitä siitä tulee. Ja sitten kun aika koittaa, niin alan maalata. Viimeistään tammikuussa, luultavasti on vähän aikaisemmin, sitä ihminen pärjää maalaamatta kovin pitkään. Ja en tiedä mitä senkään suhteen olen tekemässä, mutta se riittyy supikoiriin ja mustiin morsiammiin.